systeemiä, mutta kaikista toiminnassa niin vitamit ja mittarit ja status on sivuseikkoja, mutta se, että jos niin oppii jotakin ja ehkä jossakin asioissa tarkistusti opettaa jotakin, niin se on hienoa. Ja nyt mä oon tosi syttynyt tälle sakille, että tämä on pelottava mielenkiintoista. Mä oon niin nettovoittaja riippumatta siitä, saaks mä niin kuudennen sijaan tai kolmossa. Niin, eli olinko oikeassa, että se sakkikämppäni puraisi ja näemme sinutkin tänään siellä Chess Club-tomissa. Mä tuun pelaan siellä. Mikä mua harmittaa, että ihana siltä päivässä on se, että nyt näitä käsiä tai siis niinku pelejä ei saatu mihinkään ylös tai database tietokuntaa, jolla voisi katsoa, että mitä on tehnyt hyvin ja mitä, tai siis mitä enimmäkseen on tehnyt huonosti ja mitä harvoja juttuja on tehty kelvollisesti ja mitä ehkä oli jäljellä sieltä 30 vuoden takaa. Ja mä olen joku 1700 vahvuuspelaaja silloin ja mä olen nyt ehkä joku 1500 sovelluksia tulee. Olisi kiva kuitenkin nähdä, mitä hyvää on. Nyt kun näitä käsiä tai siis pelejä ei ole olemassa, niin on vaikea muistaa. Suosittelen, Jorma, sinulle viikonlopputurnaukseen menemistä, nimittäin siellä kyllä varmaan löydät sen tasosi. En minä nyt osaa näiden pelien perusteella sanoa, voi olla, että se on vähän enemmänkin kuin se 1500, että sen näkee sitten. Ja huomenna varmaan nopeassakin SM:ssä, niin saa vielä ilmoittautua. Ja viimeinen peli on käynnissä ja siellä Ralf Sund ja Eero Paloheimo ratkovat viidettä ja kuudetta sijaa. Ja siellä on nyt sitten käynyt sillä tavalla, että Eero Paloheimolla on daami ja ratsu ja sotilas vastaan Ralf Sundin lähettiä ja kolmea sotilasta. Eli Eero Paloheimo on vahvoilla. Korottuko sotilas vai miten tässä näin kävi? Ei, se ei häiritä peliä. Nyt on tärkeä paikka. Okei, myönnetään, siellä on vähän sekuntejakin jäljellä. Ja se tuli sitten luovutus, eli Eero Paloheimo voitti Ralf Sundin ja pääsi turnauksessa viidenneksi. Kysytäänpä nyt uudestaan, eli onnistuitko korottamaan sotilaan? Joo, onnistuin. Eli tässä pelissä sotilas juoksi perännille asti ja siitä tuli sitten daami ja se koitui Ralf Sundin kohtaloksi. Kuka nyt voi? Siirrytään suoraan.